Joo, ei siinä mitään. Matka jatkuu. Matka jatkuu, tatka takkuu. Venytä, käännä, väännä. UFO! Hienoa täällä. Olkapäät huutoo Hoosiannaa. Totta. Ihan perkeleesti tää reppu on väärin tasapainotettu, niin se työntää olkapäitä alaspäin, niskat kuolee. Sitten joutuu kantaa noita, niin sattuu lisää. Ja lunta Onneksi tulee. Lunta tulee. Nyt tulee, onko se metri sekunnissa? Kengät. Tossa on reikä. Kummassakin kengässä. Lumi tulee läpi. Kiva. Mulla ei oo kuivat sukat. Että tämmöstä. Tää on niin hienoa, että vois ottaa huomenna uusiksi. Oh. Kyllä. Ei siinä mitään. No, jos Jukkis ei saa pyytää himaa huomenna, niin mä oikeesti tapan jonkun. Ihan, Ei, et sä tapa ketä, sä tulet kantavan mukaan. Niin, mut sen jälkeen mä tapan jonkun. Mä oikeesti niin, ei jumalauta, oikeesti. Paitsi että meillä ei oo kuin periaatteessa yksi kassi sitten. 3 kassia, mutta 1 kassi tavaroita. Niin, ja toi menee tonne. Meidän ei tarvitse kantaa tota ja tyhjää reppua. Noniin, hieno. Joo, sä saat kyydin huomenna. Noniin. Matka jatkuu suoraan perseeseen. Tatkaiskuu. Jatkuu. Pojat on oikea, vaikka erilaisia! Taudinkuva kuuluu, valvomana suun. Suomi suuri ja tilava, milloin koskaan halajaa. Pojat on poikia, vaikka erilaisia. Pojat on poikia, vaikka erilaisia. Reissusuunnitelma tästä paikasta. Lähdetään suoraan. Mennään Vatu hiekkatietä pitkin ja pysähdytään tonne jollekin pinkille koulupäiväkotisysteemin rakennukselle hetkeksi. Sitten siitä kun jaksetaan, niin mennään eteenpäin ja siellä X:n luona on Jimin koti. Sitten ollaan perillä. Hieno reissu! Oh. UFO! Ja kuten kuvassa näkyy tai ei näy, täällä sataa tällä hetkellä rakeita. Hienoa! Hei baby, anna mulle! Se on kivaa. I wanna be a regular guy. Watch football and drink. Joo, niin. Me ollaan nyt tässä risteyksessä. Tässä risteyksessä, kato, tos. Just siinä. Pinkki talo näkyy tuolla, se näyttää kyllä ihan keltaiselta, mutta Siellä ton valostuu paskan takana. siinä on jää, täynnä lunta, luulisin ainakin. Siellä jossain. I'm a sensitive person, please be gentle with me. 'Cause I believe everything you say, and I Et sä take tällaista it tänään. seriously. Ja luultavasti huomenna jos tätä tahtia matka jatkuu. Joo. Mutta tosiaan Ei. matka. Ei voi tietää, että ollaanko tässä matkassa tunti tai 2 tuntia vai Nyt menee toista tuntia tai kolmatta. huomiseen vai myöhäiseen maailmanloppuun asti vai sitä eteenpäinkin. Sen näkee sitten. Sen näkee sitten. Matka on ollut
kaikessa lyhykäisyydessä tai pituudessa erittäin mielenkiintoinen. Todella mielenkiintoinen. Kyllä. Ois ollut se kuvaaja mukana, niin ois nähnyt tosi paljon paremmin, mitä tällä matkalla on tapahtunut. Ja Jakanut meidän hienot kokemukset paremmin. kyllä. Joo, mutta matka jatkuu. Tatku totkuu. Totkuu! Airot vei siskat, veneen sai mut, siitä puuttu kiskot, jee. Ei oo hajukaan, en mä tätä minä tajukaan, ei oo. UFO! Pyörän päällä leijuvia ihmisiä. Häh? Joo. Otetaan nyt se kunnon video. Nyt ollaan tässä Pinkillä talolla. Pinkki jutska hommeli kyllä. Matkaa on jäljellä enää. Vähän aikaa. Tai paljon aikaa. Niin. Riippuu nopeudesta. Joo. Sitten taas, se on taas kerran parantunut. Pian se varmaan muuttuu huonompaan, mutta tällä hetkellä ei tule vissiin yhtään lunta. Hiukset on jäässä, äsken tuli rakeita. Niitäkin nähtiin. Ja ufoja. UFOja, niitäkin on nähty monta tai yksi. Kyllä. Tieto ei oo. No mutta me lepäillään ja jatketaan pian. Jees. Tässä oltaan lepäilty ja lähdetään viimeiselle matkan etapille, joka on tosiaan suora Imin talolle, että ei siinä mitään. Tutka kutsuu. Ja matka jatkuu. Patu kotoa. Siellä se on määränpää. Tonne ei ikinä mennä takas. Paitsi huomenna. Huomenna. Joo. Kaikkien tavaroiden kanssa. En mä enää jaksa ottaa videoa, jatketa. Vihdoin täällä. Ovi. Jee! Naapurin sika tuli matkoilta, toi mukanaan tuliaisia. Kaikkia jänniä juttuja, kysy vaan reilusti millaisia. No millaisia? Stuu jalko välistä. Kärpäs lätkä. Naapurin sika tuli matkoilta, toi mukanaan tuliaisia. Kaikkia jänniä juttuja.